Aber das sind Herr Sünke, Franklin oder Wies, guten Arthur T. Pearson. Jotaisin suuntaan hän oli mega aavemainen, paitsi ja tämä oli kaikkein omituista hän ei ollut. Älkää ymmärtäkö minua väärin, kyllä minua pelotti ihan sikana. Mutta hänestä oli jotenkin tuttua. Muistatteko, mitä tuntuu, kun nyt keskellä päivää muistaa vanhan unen, miten syöksyntää takaisin mieleen, eikä voi uskoa, että se on koskaan voinut unohtaa sen. No, sieltä myös tuntui, kun katsoin häntä sitä. Ihan miten vaan. Ihan kuin olisin joskus nähnyt hänestä unta. Joskus kauan sitten ja... Mikä mahtava nimeni lapsi, kalamies kysyi ja hänen savussa purppurminen maapallo muuttui kirkkaammaksi jokainen sanan myötä ja haalistui hieman hänen lopettuvan puhumisen. Kate, sanoi tukahtuneesti. Kalamies viittoi meitä lähemmäksi, joten tarra sen viksi ja kädestä astuin pari ahjata hänen suuntaansa. Oletin, että hän halaisi kalasteita. Ja niin hän hakisikin. Mutta hän haisi myös samalta kuin valtameri maailman useimpana rantapäinä. Kate, mikä? Heppu intti. Jameson, nielaisi Kate Jameson. Niin totti olenkin, hän sanoi. Odota hetki. Tiedätkö sinä, kuka olen yhtä tarkkaan kuin tunnen itseni?